Oikein hyvää päivää arvon katsojat ja tervetuloa jälleen video unboxeriin. Onko nyt sitten jakso 16 kautta 2019? Jes, jes. Näin pitkällä ollaan jo vuotta ja kesähän on tässä aivan tulossa. Ja, ai niin, nythän on kesäkuun ensimmäinen päivä ja aurinko toivottavasti paistaa joka puolella Suomea ja on aika alkaa tästä tota vähän unboxaamaan. Ja hei, sitä ennen tota noin, Kiitoksia kaikille kaikille, tota, jotka kommentoivat viime jaksoa, joka oli hieman vähän spesiaalimpi. Sinähän käytiin ulkomaisia blu ray levyjä läpi ja sehän sai paljon innostusta osakseen. Ja tuota, no niin varmasti sitten tämän kuun viimeisenä päivänä mä voisin jälleen kerran, tai siis jatkaa tästä samasta kohtaa, mihin jäin, eli ulkomaisiin blu ray levyihin koska tuolla on kyllä kaiken näköistä hauskaa, mitä ei millään mahtunut kyllä siihen jaksoon, mutta tehdään sillä vaikka sitten tuota noin, niin taas juhannuksen jälkeen tai jotain, en mä sitä sen tarkemmin katson. Ja siis tosiaan kiitos kaikille ja kiitos erityisesti en, Endombed Orb, vai sori mä unohdan sun tota, toi, tota, sun, ton mutta joku Orb se oli, joka aina muistaa lähettää mulle näitä superchatti-viestiä, vitosia, ui ui ui, meikä on tienannut kyllä tässä niinku vuoden sisään jo, tai mitä tässä nyt on kahdeksan ku kuukautta mennyt, niin Oliko se joku 700, 160 euroa jo perhana sentään? Niin kun mä lupasin silloin joskus, että niin kun, jos sillä saa niin kun näillä lahjoituksilla mainos, rahoitteisilla hommilla, jos sillä saisi yhden hienon VHS-oston niin vuodessa te tehtyä, niin se on jo sen arvoista. Joten kiitos sinulle Orbi, ja kaikille muillekin supporttaille. ja sieltä saa tosiaan, kun painaa superchatin viestiä tuossa livechatissa, niin voi tukea, jos teidän mielestä nämä on hienoja videoita jos haluatte, että mä voin käyttää vähän lisää vielä rahaa, vaikka niinku niitä rahaa on kyllä mennyt, että niinku en mä sillä lailla, niin aion vielä, ihan vielä lopettaa päivätöitä, niin No mutta semmonen kiitos, kiitos, lausahdus tähän alkuun ja sitten päästään sitten itse asiaan. Eli videolaatikkoon. Aloitetaan taas vaikka tosta. Mikäs tää tämmönen joku? Turtle Beach. Jaha, mainstreamia. Joku Kretas Kakki. Johan Chen. No Johan Chen on tuttu, mutta ei Kretas kakkio ei ole kauhean tuttu. Tämä on joku tämmönen mainstreami filmi Finnikinolta. näköjään on tämmönen joku, joku tavallista, tavallisempi elokuva. Sitten Nero Patti, Val Kilmer näyttelee. Tässä koulussa tosi fiksuissa tulee tosi kaheleita. <coughs> Okei, no Val Kilman on tässä kyllä todella nuoren näköinen. Kuka tämän on tota, noin niin ohjannut? En mä tiedä, tämä on 85 vuodelta, eli siis vissiin oliko vuotta aikaisemmin vai vuotta myöhemmin, kun Val Kilmerin Top Secret-elokuvassa, ja sitten oliko se sitten, oliko se Willows vai joo, mutta niinku eihän tohon aikaan Val Kilmerin mikään kauhean, kauhean niinku isostara ollut, mutta se on tehnyt näköjään tämmöisen komedia-elokuvan, mikä ikäraja on 12 vuotta, ja oikea nimi on Real Genius. Joo. Sitten on joku tämmönen kasinovideolta, kuinka ministeri kaapataan Brian Ricks, Leslie Phillips, Joanna Lumey, Joan Sims. Ja joku on tätä kansipaperia kyllä manipuloinut silleen, että tämä on varmaan ollut, siis on oikeasti pienikoppainen kasetti, mutta se on jotenkin se on leikellyt nämä kannet irti ja sitten liimannut ne tällä nokkelasta tuommoiseen siniseen pahviin, joka on tietysti erityisen no-no, jos kyseessä olisi harvinainen kasetti, mutta onneksi ei joo tai no en tiedä, ei nyt varmaan yleinenkään, mutta niin kuin, ei nyt varmaan mikään arvokasetti ole kyllä tässä kyseessä, ei missään nimessä. Sitten joku tämmönen kopiokansilla varustettu ihmetys The Good Die First, Leavon Cleef, Anthony Sabato, Gordon Mitchell, uh, e, prr, e, jotain, jotain tyyppejä muutakin tänne. Tämä on ihan, ihan tuntematon ja tässä on selkeästi kyllä joku, joku kämänen kopiokansi on täällä kyllä. Hetken mä en muuten tänne edes kannata tätä, lespaa ollenkaan. Mitä helvetti? Joo, tää on värikopio kansi kyllä selvästi. Täällä on muitakin kansi. No, en mä tiedä. Joku, en mä tiedä, tää Western, mikä näyttää vähän tuolta Day of Angeriltä. Mä just itse viime viikonloppuna katseni tän Lee Cleefin Day of Anger länkkerin, ja se oli ihan hyvä kyllä. Tosiaan se, se filmi, ja tää on jotain, et, ei tää sama filmi kyllä on, mutta niinku... julkaisu, mistä joku on tehnyt sitä kopiokannet. Tota mä en kyllä varmaan edes huomannut kaavata, kyllä. Joo, no, men, mennään nyt eteenpäin. The Men's Club, hei, tää on ollut jossain ihan, olisiko tää vuoden alussa vai ihan tuolla syksyn loppupuolella, mutta tässä oli kovat näyttelijät. Roy Snyder, Treat Williams, David Dukes. Hetken, mä sekoitan sen siihen johonkin toiseen, mutta Peter Medakin ohjaama ja joku tämmönen, Joo, mutta niinku toinen kappale, en tiedä sitä, tai siis tiedän sitä jotain, en oo katsonut. mutta niinku, joo. Sitten hei, Stephen Kingin hohto, mutta ei Stanley Kubrickin mestariteos, vaan tää 90-luvulla tehty televisio minisarja. En oo ikinä nähnyt tätä, jotkut on kehunut. Ja tuota, ehkä niin kuin eniten Stephen King on itse kehunut tätä, koska tämä noudattelee paljon tarkemmin sitä kirjaa. Mutta niin mä kyllä vähän luulen, että tämä on ihan vitun perseistä. Ja siis niin kuin, jos verrataan että Stanley Kubrickin Shining on ehkä yksi parhaimmista kauhuelokuvista, mitä on ikinä kuvattu, niin mä en tiedä, mitenkä tämä voisi mätsätä. Ei se nyt välttämättä edes tarvi matcha, mutta niin kuin siis, jos nyt sen mä oon nähnyt sen Stephen Kingin standi, TV-tuotannon ja se oli kyllä mun mielestä ihan perseestä, Niin jos tää on sitä samaa tasoa, niin ei, ei kuule, ei hyvä heilu siinä tapauksessa kyllä, ei missään nimessä. Kertokaa mulle kommenteissa, että niinku, onko toi mistään kotosi. Mutta sitten puhe oli kauhu klassikosta, niin ui, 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 tässähän on manaajan perkele. Manaaja kauhu klassikko. Tässä oli jotain hämärää. Tää oli vissiin kopiokasetti tai jotain. Joo, niin taisi ollakin joo. Mutta siis kyllä sisältö oli ihan ehtaa manaajaa. Ja tota noin, niin äh, on näitä videolain jälkeen julkaistuja manaajia sitten, että tota to Pitä... niin siis että tietysti tuollahan näkyy suoraan edessä tämä alkuperäinen ainoa oikea tuossa keskellä ruutua Friday the 13 ja Kalmar oli 2000 sen vieressä läkyy toi Manaaja, siis tää ennen videolakia julkaistu, mutta tässä on jälkeen videolakia julkaistu. Mutta tää 11 ikäraja on kyllä varmasti moka, ei, tää, ei Manaaja nyt sentään vielä ehkä ihan 11, 11 ikärajan filmi on Suomessa kyllä, että vaikka ikäraja kyllä taitaa olla kyllä edelleen 18, että mä, tässä on kyllä joku kämmikään Mutta kopiokasetti eikä se nyt sellainen, eikä muutenkaan nyt varmasti olisi mitään, mitenkään arvo arvokaista kamaa kyllä toi myyntikasetti. Koska siis samaan aikaan julkaistiin dvd tosta ja se varmaan kaikilla on. Ellei sitten ole päivittänyt blu ray levy Katsotaan, käsitellään sitäkin joskus toista. Ui, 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 sitten on Black niin kuin lupasin tuossa nimessä, niin Pamela Greer on tässä elokuvassa, jonka on ohjannut tota, niin toi, toi itse, onko peräti, oliko tämä Jack Hill, mikä oli? Eddie Romero, oo, vähän muistin väärin, siis Jack Hillin filmi oli toi Big Dollhouse, joo. Mutta Black Might, Wa Black Ma Might Mama, Black, Black, Mama, White Mama oli mun mielestä on hyvää exploitaatioelokuvaa tuolta Filippiineiltä kyllä. Ja Pamela Krier on tässä muistaakseni alasti ja tässä oli paljon alastomuutta kyllä. Ja kun sanoin, että Filippiineiltä, niin siihen aikaan justiin tätä 70-luvun alkua, loppua ja keskivaihetta, niin siellähän tehtiin paljon action-filmejä. Niin nimenomaan länsimaisia markkinoita varten ajatellen ja tää jostain syystä sitten jopa tänne Pohjolaan eksy Walters-videon toimesta Black Mama, Mama White Mama. Mutta siis tämähän on suom... ruotsalainen kasetti tää. Ei siis Suomessa mun mielestä ollenkaan julkaistu tätä leffaa, mikä on kyllä harmi, koska niin kuin... Suomessahan siis tää kansien perusteella voisi ihan hyvä olla, hyvin olla tuota NSC-julkaisu, mutta niin kuin jostain syystä siis näitä ei vaan Suomeen tuotu. En tiedä miksi. Ja sitten tässä on heti toinen, toinen vastaava julkaisu, mikä harmikseen jäi suomalaisista kokonaan näkemättä, eli The Big Ripoff, eli Slaughter's Big Ripoff, eli tota niin, Jim Brown, väkivallan mies, niin on tässäkin, tässäkin elokuvassa sitten. Tämä on siis jatkoosa siis tälle Jim Brownin elokuvalla Slaughter, eli väkivallan mies, mikä löytyy kyllä Suomesta vtc videon julkaisuna, mutta niin tätä jatkoosaa ei tuotu Suomen, vaikka tästä on kyllä Oliko se Polar Videon ne kannet, mutta niin kuin ilmeisesti vain kannet tuotiin, että jostain syystä se sitten julkaisu peruuntuu. Todennäköisesti sen takia, että tota. Ehkä maahantuoja meni konkurssiin ja oikeudet katosi johonkin. En mä usko, että kyseessä oli mikään elokuuta tarkastama sensuuri tai mikään semmoinen. Että siis näinhän, näitähän kyllä tapahtui jonkun verran. Olisi ollut kyllä hienoa, että tästäkin olisi saatu suomalainen kasetti, koska siis, tai no en mä tiedä, olisiko se ollut hienoa, koska siis en mä ikinä nähnyt tätä leffaa, vaikka olenkin kova Blacksploitaation ystävä, niin tämä on jäänyt meikäläistä välistä, välistä, vaikka siis on sen ensimmäisen kyllä nähnyt ja on nähnyt kyllä niin kuin Tota noin, niin, oi öö, vitsi, oi paha, pahus, pahus. On monta muutakin Jim Brownin filmiä. Mutta tämä seuraava on ehkä, ehkä mun mielestä yksi parhaita blaxploitaatio-elokuvia. Tätä ei julkaistu ollenkaan Suomessa. Kuka voisi arvota, minkä mä esittelen ihan justiin, koska niin tämä on merkittävä elokuva kyllä. Tässä no, näyttelee Isaac Hayes elokuvassa Truck Truck Turner, Truck Turner, joo, tää on kova jätkä, Isaac Hayes. Siltä hän oli kysytty, että hei, teeksää meille, tota, kun se oli tehnyt Shaftin ton tunnarin, niin että teeksää tälle tota, Truck Turnerin sitten, No okei, okay, mä voin tehdä, mutta mä haluaisin näytelläkin sitä. Sitten tuotteet oli ollut, se, no okei, okay, no hei, mielenkiintoinen idea. Ja niinhän se mies pääsi sitten näyttelemään. Että kyllä, tää on hyvä, hyvä, hyvä toiminta-elokuva eli tässä Isaac Hayes näyttelee tosiaan Truck Turneria, joka on tämmöinen Bail, bail man, mikä siis <coughs> tota, jahtaa palkkiometsästä ja oikeastaan siis semmoinen, mikä jahtaa näitä, semmoisia henkilöitä, jotka on painut, tiekkö, niinkun, takuita poliisilta, se jahtaa niitä. Ja paljon veristä hidastettua ampumisväkivaltaa ja Japhet Kotto oli pahiksena tässä. Ja myös toi Nichelle Nichols oli pahiksena, siis tämä paremmin tunnettu Star Trekin uhurana. Ja se on, näyttelee sellaista bordelin se on kyllä kuin niinku oikein, ei, ei olisi kyllä ikinä uskonut, että Uhura, tiedätkö, niin kuin Enterprisein kieli, ekspertti, radioekspertti, niin pu voisi puhua näin rumasti toisista ihmisistä, mutta kyllä se puhuu. Oliko tässä mitään muuta mainittavan arvosta? Mm, kyllä tässä on aika paljon. Ja siis niin kuin hieno, hieno tota leffa, jos ette ole nähnyt, niin suosittelen ehdottomasti hankkimaan Truck Turnerin käsiinsä. Ja se on todella harmi, että tämä, tätä ei taas jostain syystä niin ei, ei julkaista Suomessa ollenkaan. Hmm. Sitten vielä yksi Blacksploitaatio-filmi. Mulla oli Ruottala... Niin ja siis Siis tosiaan, nää oli kaikki ruottalaisia, jos, jos tää meni, meni jotenkin ohi, ohi joltain tyypiltä. Kuten tämäkin on. tämäkin on ruottalainen, mutta tämä on julkaistu Suomessa. Ja siis kyseessä on The Messenger, eli tuhon lähettiläs, Big Box Office -videolta, vai oliko se Big Partner, Kyllä se taisi olla Box Office. Ja mä noita tilasin ruottista, kun mä tilasin tiedäkö, läjän näitä Blacksploitaatio, ne oli tosi halpoja nämä VHS, että mä to, tilasin tietysti läjän tota, noin, ruotsalaisia DVD- ja Ninja-elokuvia, tietysti, koska olen melkein nelikymppinen mies, tilasin, tilasin tämmöisen boksin noin, Itämeren toiselta puolelta. Mutta tämän mä tilasin sen takia, siis totta kai minulla on tuhon lähettiläs suomalainen kasetti, mutta tilasin sen sen takia, että se on leikattu muutamasta kohtaa. Ja ajattelin ihan piruuttani verrata sitten tähän, että onko, onko se samalla lailla leikattu tai onko tämä peräti leikkaamaton tai onko tämä peräti enemmän leikattu. Että niinku tämmöistäkin taustatyötä mä tämän näiden ohella teen näiden unboxausvideoiden ja tuota, no niin videospace-hommien ohella. Että kyllä tässä hommaa viisaa. Sitten tässä oli hieno kasetti tuolta, tuolta, tuolta no, ne, ne oikein Facebookista tilasi, ui, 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 ajojahti, raflaava mustasukkaisuusdraama, ai että, lukalta sain tän. Tämä, mulla meni vähän niinku paketit ja sekaisin, koska mulla tuli samaan aikaan muutama paketti yhtä aikaa. Mä en muista, keneltä mä sain, mutta tää tuli lukalta jo. Ja tämähän on tätä Geritin tota, televisio, kansisarjaa, mikä näkyy tuolla ehkä suoraan edessä. Juu. Tarvii joskus ottaa tämä tarkempaan syntiin tämä sarja. Siis niin on, tässä, niin on, tämmössä, niinku, nää on niinku, tosi hienoja mun mielestä. Et, niinku, selvästi nämä kannet on tehty sillä että joku niinku, on kuvannut, tiedätkö, kuvannut televisioruutua ja siitä on saatu kansikuva. Että, niinku, tämä kyllä niin ansaitsee... Niinku, kehuja kyllä meikäläisiltä. Itse elokuvasta en kyllä tiedä yhtään mitä. Raflava mustasukkaisuusraama, johon sisältyy edes jännittävimmistä koskaan filmatuista takaa ajoista. No, oh, näinkö hän on? Tunnettu teollisuuspohatto sotkautuutu triangeli draamaan, jossa hänen vaimonsa Brit Eklund näyttelee ratkaisevaa osaa. Mutta hän ei ole tottunut häviämään. Häviämään. Ratkaisuvaiheessa seuraa helikopteri ja hiihtoajojahti yli alppien ja läpi metsien. Lopulta saa helikopteri vastustajan kiinni ja alkaa katkera kamppailla. Karmiva, karmiva, ja fantastinen filmi. Ei heikko hermoisen. No niin, siinä kyllä tuli kehuja, koska niin kuin, joo, tää on varmasti kovaa kamaa. Hienosti selitettiin, että miten siellä loppu takaa, jossa se käy. Ja mä kyllä vähän epäilen, että toi esimerkiksi niin kuin, Okei, jos toi on vaikka 70-luvun lopusta toi leffa, niin se ei välttämättä ole ehkä parempi takaa, joku esimerkiksi Bullitissa oli siihen asti, asti nähty tai jotain. Mutta hei, missä mä en tiedä, en mä ole sinä lähnyt tätä leffa. Sitten, voi vittu, ei saatana, ei saatana, saatana, saatana. Spy Heart, lupa läikyttää, Suomen katsojalistan ykkönen, ei vittu, ei vittu, mä oon joskus nähnyt että ja tää oli ihan vittun paska, tää oli saatana huono, ja hei muuten tää kasettikin oli ihan paskana, joten niinku, siis sehän tiedet, tehän tiedätte mitä, mitä se tarkoittaa, missä tää tämmönen, tarkistus, no joo, ai vittu, ai ai ai, ai. nyrkilävenin paskaksi saatana, no, siinä, siinä oli tarkistus saatana, Siinä niin, Spy Hard, juu. Ai, ai, ai saatana, Spy Hard. Pistu läikytä siitä, saatana. Onko lupa läikyttää? Onko lupa läikyttää? Siinä on. Lupa läikyttää on peruttu. <laughs> Has been revoked. Vähän niin kuin siinä tuossa tappavaa se kakkosessa siinä, kun se sanoo diplomatic immunity. Ja sitten toi ampuu, murtaukki ampuu. Vai se Riggs ampuu, niin tota noin niin has just been revoked, kun se ampuu sitä päähän siellä, on kyllä te muistatte No niin, mutta joo, siinä on lupa läikyttää, oli peruttu häneltä. Mennään eteenpäin. Lisää mainstreamin paskaa, voi vittu. John Travolta, ihmeiden aika. En oo ikinä nähnyt itse asiassa voi olla ihan katsottavakin, eli siis tähän John Ravolta muuttuu joku ihmeäijäksi niin kuin jostain salmaniskusta ja sitten se alkaa tekee ihmeitä. Mutta niin kuin, joo, en ole nähnyt ja ei minkään arvoinen kasetti ja sillä lailla. Se mikä on muuten hyvä puoli näissä tota, laatikoissa, kun täältä tulee tämmöistä kuonapaskaa, että siis oikeasti lähes joku, ehkä niin kuin, Yksi kolmesta näistä ei löydy ollenkaan FixCaleriasta. Eli siis kun mä skannaan ne, niin mä samalla lisään ne tonne Videospaceen. Vink vink, että niinku kannattaa ehkä seurata tuota, siis fixkallerin ylläpitäjät. Että niin kuin, jos huomaat, että mä päivitän sinne Videospaceen jotain semmoista, mitä ei ole FixCaleriasta, niin sieltähän kannattaa hakea hakea tota sinnekin. siis tosi paljon on ollut semmoista kyllä, mitä ei löydy ollenkaan galleriasta. Ja siis nimenomaan tätä vähän uudempaa, 90-luvun 94 vuodesta eteenpäin, niin 94-97 tuota, tai sanotaan 92. Ja sitten paljon niin kuin, siis niin vähemmän tunnettua actionia on ollut semmoista, mitä ei ole fix -gallerissa ollut ollenkaan. Tietysti mä ymmärrän sen, että näin ei mitenkään kauheen haluttuja kasetteja, mutta hei, come on, ne on kuitenkin Suomessa julkaistuja videoita ja näin poispäin, ja tarkoitus on ilmeisesti siellä kerätä kaikki sinne, niin siinä on sitten tärppiä. Sitten on Bondi, timantit ovat ikuisia, ui ui, Warner Home Video, kyllä, siinä on se logo, tätä mulla ei ollutkaan vielä hyllyssä, ja onneksi nyt saan, su, saan tätä tämmöisen Diamonds Are Forever, ei todellakaan liity mitenkään tähän Cheekin biisiin, vaikka se on pöllintän nimen, mutta niinku jos multa kysytään, niin ei mun mielestä kyllä parhaimpia Bond-elokuvia. Mun mielestä niinku tosi väsyny, väsyneen makunen tämä filmi, muistaakseni on. Että tota, tehtiin ton lasempin Bondin jälkeen, ja toi tuli vähän niin kuin säälistä, tuli Sean Connery vielä yhteen rooliin takaisin sitten. Tai no oikeastaan hän teki vielä toisenkin roolin sen jälkeen. Eli siis James Bond 007, älä kieltäydy kahdesti, mutta tämähän ei ole siis virallinen Bondi. Tämä ei ole siis tämän Guppi Broccolin, Albert Salzman, ei kun, Harry Salzman ja Arp, Albert R. Brockollin, ne on ne oikeat tuottajat, oli näissä Bondeissa, mutta tämähän ei ole niiden tuottama. Tämä oli jotenkin, jotenkin siis lisenssisotkujen <coughs> johdosta meni sitten toiselle filmiyhtiölle, joka tuotti sitten tästä ensimmäistä Bond-kirjasta jos en väärin muista, Pallosalma niin teki niin remakei ja jostain syystä Sean Connery halusi mennä siihen. Ja mun mielestä, niin kuin, tai no ei se välttämättä ole ehkä ensimmäinen Pond-kirja, mutta niin kuin, en tiedä. Mutta niin kuin, mun mielestä niin kuin, siis Pallosalma on kyllä ehkä yksi huonoimmista Pondista. Ihan, ihan niinku, sorry, sorry Pallosalma-paniksi, mutta niin kuin, mun mielestä se ei vaan ole kauhean hyvä. Sori se on tylsä. Se, siis se, kestää yli kaksi tuntia ja siinä ei oikein tapahdu edes mitään. Niin. Ja sitten se, niin kuin se okay, siinä oli varmaan niin kuin, tiedätkö, ihan hieno siihen aikaan vedenalaiset ne taistelukohtaukset, mutta niin kuin, ei ne nyt nykyaikana, enää kauhean näyttäviä ole. Oho, mulla oli tämmöinenkin täällä. The Terminator. No, siinä on Arskan Terminator. Se on siinä. Tää on ollut, tää on ja tää on nyt kakkoskappale. Siinä on filmi leikattuna, joka ei esittelyä todellakaan kaikki. Ja tässä oli kans kakkoskappaletta World War 3. Eli kolmas maailmansota-elokuva, tai siis niinku TV-sarja. Tässä oli vaan ykkösosa sitä. Keritin julkaisema, mutta siis, niinku, joo, tämähän oli ihan hyvä minisarja. Mutta niinku toi nimi on kyllä mun mielestä raskaasti harhaa johtava, koska ei tässä mitään kolmatta maailmansotaa käydä. Eli se on vaan semmoinen pieni selkkaus alaskassa. Ja niinku, siis, mun mielestä se tosi hyvä idea, ehkä, niinku tämmöinen TV-sarja, joku HB, oi, oi, HB, ei vitsi, okei, jos siellä on ketään HBO- on äijä, niin, niin, tota, no, niin, tehkää tämmöinen filmi ja antakaa mulle rojaltit. Televi, mini, minisarja HBO, kolmas maailmansota. Eli, eli tota, no, niin, sijoittuu 80-luvulle vaihtoehtoiseen 80-lukuun ja siellä alkaisi niin, kolmas kolmas maailmansota. Ei se huono idea varmaan olisi kyllä niin, kun, tiedä, kun nykyaikaankaan sijoittaa, mutta niin, kun, olisi kyllä niin, mun mielestä niin, kun, tosi paljon ideaa niin, tämmöisessä Kyllä, mä katsoisin ainakin perkeille. Sitten joku tämmönen paska. Valkoinen kilpikonna. Tää on aikaisemmin! Tää löytyy jo hyllystä. Arvakkaa onko nähnyt? En todellakaan. Mutta hei, Videotape Centerin julkaisema. Joten kaikki sen tietää, että se on Videotape Center. <laughs> ei, mulla, ei oikeasti ole mitään, mitään, sanottavaa tästä. Eli tässä on joku, joku poika ja sillä on valkoinen kilpikonna. Ei toi kyllä valkoiselta näytä, mutta niin kuin. joo, tää on varmaan joku tämmönen. Varmaan on muuten joku, joku niinku australianen filmi tai jotain semmoista? En, en todellakaan en tiedä siitä en tiedä sen mitään, en, joten en ala arvuuttelemaan sen enempää. Sitten tässä on taas Uno Epsaniassa gerit Video. Tämä on niin kuin yllättävä yleinen kasetti. Mä olen, mm, tämä löytyy Tää muassa mun mulla mun ja mulla se on tuolla hyllyssäkin jossa missä, jossain Mulla jossa, mun hylly uskokaa pois. Mutta niin tää löytyy kyllä varmaan, tuplana, tää on varmaan kolmas kappale, mutta mä veikkaan, että tätä Uno ja tätä on painettu varmaan ihan perkeleesti Gerrit-videon toimesta, että näitä on otettu kopioita, on otettu niin, niin ihan joka vuokraamo on niin kuin varmaan joku viisi kappaletta. Siksi niitä on kaikki, kaikkien nurkassa aina kyllästymiseen asti. Ei, mä en nyt yhtään osaa sanoa tästä elokuvasta yhtään mitään, mutta niin kuin, siis varmaan tämmöinen yleinen toteamus riittää Unosta, että niin kuin ihan vitun paskoja niin kuin, okei, okay, okei, okay, okay. siis mä varmaan sanoisin, että tässä jo live-lähetyksessä kyllä, että niin kuin ainoa syy, miten mä voin kehua uunoja, on periaatteessa semmonen 80-luvun nostalgia. Tiedätkö, että sen tulee hyvät, ainakin mun ikäiselle äijälle, tulee niin kuin hyvät muistot mieleen, tiedätkö, että okei, okay, se oli sitä 80-lukua. Ja tiedätkö, niin kuin uuno vaste shit, tiedätkö, niin kuin joka vappu aina pyöri telkkärissä, tai vieläkin pyöri. Aina tuli joku uunon uusinta tai jotain, ja niitä katsottiin, niitä katsottiin videolla, tiedätkö, niin kuin kaverin, kaverin tykönä ja semmoista. Se oli sellaista harmitonta viihdettä, mutta niin kuin ihan oikeasti tällä niin käsikirjoituksellisesti, audiovisuaalisesti, ne niin ei ole kauhean, kauhean, hyviä. No, kyllä Vesa-Matti Loiri ja kyllä näyttelee ihan hyvin, mutta niinku, on no, vähän semmoinen yhden, yhden vitsin juttu. Vähän niin kuin ei ole Beverly Hills -kytty. Tässähän on komedian klassikko. Ui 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 jui, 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 kukas on? Martin Brest, Martin Tissi siis. Joo, se on ohjannut tämän, ja siis Don Simpson ja Jerry Bruckheimer, niiden läpimurtoelokuva siis tuottajina, ja myöskin varmasti Eddie Murphy, siis niin se mikä niin kuin oli se viimeinen naula-arkku, että olihan Eddie Murphy tätä ennen ollut tuota, myös niin kuin esimerkiksi vaihtokaupoissa, muutamassa muissa, mutta siis kyllähän tämä. Tämä löi siis niin Eddie Murphyn niin sellainen yksinään niin läpi sitten niin isoksi tähdeksi, kyllä. Elokuva, joka ei varmasti kaipaa sen kummallisempaa selittelyä. Harold Faltenmayeri ei varmasti kaipaa yhtään sen enempää niin lurittelua sekään se diin sen kaikki tietää, jos ei muuten olisi, nekään henkilöt, jotka ei tuota leffoa nähnyt, niin ihan varmasti tietää sen biisin kyllä, se oli sen verran niin iso tiekkönen kuin kulttuuri, läjäys tämä siihen aikaan, kun se tuli 84. Ja sitten meillä oli spede taas vielä vähän. Tässä luki, oli joku lappu, että raitaa alareunassa, mutta ei kyllä mun nähdäkseni ollut. En mä oo varma, katoinko mä tätä, mutta siis tääkin löytyy tuota hyllystä jo, spede-video. Ja on ihan hauska, kyllä mä tykkään näistä kansista, niin kuin mun mielestä niin kuin huvittava. <laughs> Okei, okay, tää on spede-video, se on speden kuva. Happy End, eli kuinka tuu, tur, uuna Turhapura sai niin kauniin ja rikkaan vaimon. Eli siis onko tämä niinku Uuno-elokuva sitten? Mä antaa, kyllä se varmaan on. Tässä elokuvassa kertaan, kuinka Uuno Turhapuro, pienen sal salo, poika, päättää lähteä Helsinkiin ja sieltä rikkaisi naimisiin. Uuno on käynyt naimisiin meno kurssin kirjassa opistossa ja taito on käsissä. Parissa viikossa Helsinkin tultua Uuno on enemmän helsinkiläinen kuin helsinkiläiset itse ja pienen tapaa elämänsä naisen, johon rakastuu kuten arvata saattaa. Uuno täysin silmittömästi Näissä kosinnoissa Uno auttavat Spede ja Simo rooli hahmoissa. 77 vuodesta. Eli onko tämä joku Uno prequel sitten? Ehkä voi olla. Joo. Eli Uno on ilmeisesti kä tilannut jallua sitten ja lukenut sieltä sen tuota, noin, ää, jallun ohjeen. Ja siellä oli sääntö numero yksi, älä haise. Muistan joskus lukeneeni tämmöisen artikkelin, että kuinka isket naisi. Nice. Sääntö numero yksi, älä haise. Ai, ai, ai. No niin, vielä yksi ennen sitten super supersäkändeeriä. Kremlins 2, riivet uusi pesue. Mahtava filmi, mahtava filmi, siis niinku ihan sika hyvä. Ja tämähän mulla nyt varmaan löytyykin jo, ei tässä nyt kasetissa mitään erila erikoista ole, mutta niin ehdottomasti. Tää löytyy Blu-rayna hyllyssä ja niin siis... Öö. Siis tämä on kyllä niinku mun esimerkki siitä, että niinku, kuinka on, on tehty tehty osa missä ei niinku yhtään niinku välitetty mistään mitään. Ja siis tekijöillä Joe Dantella on kyllä ollut ihan blanko sekki kyllä tässä, kun se on tehnyt tätä. Ja sen huomaa kyllä, siis tämä on aivan mahtava. mahtavan crazyä menoa kyllä. Kaikki on sen nähnyt. Ja kaikki hieno Christopher Lee, hienoja efektejä. Kaikki on, kaikki on kohdillaan kyllä. Ehkä mä, siis jos, mä voin ymmärtää, jos joku sanoo, että se ei tykkää siitä. Siis kun tää menee, on, tää on niinku tosi niinku over the top. Mutta siis just sen takia mä tykkään siitä. Mutta niinku ymmärrän tosiaan, jos ei, jos ei se ihan, ihan tota noin, niin joka pojan kuppiteetä ole. Tai joka henkilön kuppiteetä, kuten nykyään on sanottava, jottei joudut usein. Oi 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 kattokaa ne kannet saamarin siistiä siinä on selvästi taas suomalaisen tyypin maalaamat ja sinne on pistetty hienosti hakaristi ja hän on Frauleisin uniform. Ja siis kyseessä hän on nyt sitten tämä tuota noin No, Frauleins in uniform, ja oliko se joku SS... Voi vittu, nyt mulla on nolo, mulla on supersäkki tässä, mutta niin siis mä en tiedä, mikä tämän alkuperäinen nimi on. No kyllä mä kohta sen saan selviä. Joo, mutta siis natsieksploitaatio sitten tässä jaksossa. Mä en muista, onko mä niin kuin ikinä supersäkissä käsitellyt natsieksploitaatio, paitsi tietysti se, missä on ne siistit kannet, tietysti toi, toi, toi SS-erikoisosasto, mutta... Ei nyt tietysti ikinä liikaa voi natsi olla, sillä mä ostin tämän tota, Frauleins in Uniformin ha, tota, harley tuota Facebookista ja tää ei halvaksi taas tullut. Se oli se toinen kaveri, mikä yritti huutaa, että se olisi huudettu Ruotsiin, mutta mä sitten seivasin tämän sitten ja se pysyi sitten rajojen sisällä. No mistä on kysymys? Mikä ihme tämä on tämmönen? No siis fraulaisin uniform on toisella nimellä tunnuttu tuo niin kuin naaras natsik Ja tuota noin niin, sehän on julkaistu Suomessa yllättävän monta kertaa. Ja tuota noin niin, semmonen tässä kun mä huusin tätä, ja siis niinku sinähän hinta sitten no, pyöri siinä 60 euroa, ja sitten mä rupesin miettiä, että ei vitsi, onks tässä niinku mitään järkeä? Onks tässä niinku yhtään mitään järkeä? Siis niinku leffa, joka mulla on tällaisena versiolla, tää on siis sama SS-naiset rintamalla report-video-julkaisu, Joo, siinä on tämmönen. Tämmöset kannet on tässä. Joo. Ja sitten, ei vitsi, siis mulla on tääkin. Naaras Natsit Magnum Videon. Tää muuten on alkuperäinen kansitaide, mikä on muuten... No, en mä tiedä, onko se tästä leffasta, mutta niin kuin, tää, on, tää on kyllä selkeästi hienompi. Mutta niinku, joo, siis niin kuin, edelleen tää on kyllä, tää on kyllä paras, tää niinku, Fraulaisin uniform, tää harley videon Siinä on jotain tämmöistä... niinku... Kuin... Jotain tämmöistä tosi, tosi niin alakoulu, ala tyyli, tyylikästä meininkiä. Mutta joo, siis Magnum-videon naaras natsit on siinä. Ja tuota noin, niin tässä on toi... Brigitte Bergen ja Karen Haske, ketä ihmeitä nää on näyttelemässä tässä, se ei ole oleellista, mutta se on tosiaan oleellista, että niinku siinä mä mietin, että niinku, onko tässä mitään järkeä tilata leffa, mikä mulla on jo niinku kolmena VHS-versiona. Ja siis näiden sisältö on varmaan ihan samanlainen, ei ole kyse mikä, että näistä joku olisi niinku leikkaamata, siis en tiedä, voi olla, että niinku jotain puuttuu jostain, mutta niinku, en mä kyllä ainakaan kuullut. Mutta niin kuin, siis tämä nyt vaan, tämä kansi oli semmonen, että niin kuin, tämä nyt vaan oli pakko kyllä saada hylly. Mutta niinku mä en edes tajunnut ennen kuin mä niin kuin aloitin huutamaan, että hei mullahan on tämä jo kahdesti, tiedäkö, niin kuin. Mutta siis mä niin kuin rupesin ajattelemaan, että ei, niin kuin, ei, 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 ei mitään järkeä. Ja varsinkin. Meillähän on tässä DVDkin sitten suomalainen, Naaras Natsis. No tässäkin on aika upea kansa, mutta selvästi nämä on näitä uudempia kansia sitten, että tää, tässä ei ole niin läheskään samanlaista tuommoista niin kotikutoisuutta kuin sitten, sitten tota noin, niin, tässä uudessa DVD-ssä. Mutta kyllä mä sanoisin, että tämä, kyllä kestää vertailua kyllä varsin hyvin tämä suomalaisen DVD Naaras Natsit kansi. Katsotaan se, mikä tämä oikein nimi on. Tää tämä on... Aine, mitä? Aine armee Gretchen. Okei. Okay. Mitä se tarkoittaa englanniksi? Mä yleensä, siis kun puhutaan niin kun leffoista, jotka on eurooppalaisia leffoja, niin yleensä mä kyllä haluan käyttää mieluiten, tiedäkö, niin kun, ö, englanninkielistä nimeä ja sitten puhua niistä, kun puhutaan oikeista nimestä. Koska niin kun, jos sä niin teet poikkeuksen jonkun kohdalta, sä käytät silloin ranskalais, kun se on ranskalainen. Niin sitten sä saat koko ajan puhua niin kuin eri maiden kieliä siinä. Niin kuin. Ei se varmaan niin kuin, huono asia olisi huono ollenkaan, mutta niin kuin, kaikki ei vaan niin kuin, tiedä sitä. Niin kuin. Esimerkiksi joku, no miten mulle tuli ekana mieleen, vaikka Bloody Moon on esimerkiksi Le Lune de Sang. Niin jos mä ajattelen, että onko sä nähnyt Le Lune de Sang, niin joku alkaa heti, no vittu, tarkoitatko sä jotain niin kuin, ranskalaista taideelokuvaa tai jotain. Niin kuin. no en tarkoita, kun mä tarkoitan vittu Bloody Moonia tuolta noin. Niin. Jeesus Frankolta. No ei, ei, enempää Blood Moonista, puhutaan Naaras Natsista. Eli mä oon kattellut tän tota viime kesänä vai viime syksynä kyllä, ja nimenomaan tätä DVD-levyltä, että mä en oo näistä mit, mitään edes kattelun näistä. Että niin tässä ei todellakaan se ole mitään järkeä näin niin elokuva, niin kuin nautiskelun mielessä. Paitsi nyt tietysti kansien esteettisyys ja niin kuin ehkä arvoasiat, mutta niin kuin Mutta kattelin tämän DVD ja siis mä olin kirjoittanut tänne videospace, missä mä pidän sitä mun DVD, tai siis katselut elokuvat päiväkirjaa, niin siihen vaan kirjoittanut, että, nukahdin useamman kerran. Ja en nyt oikein osaa arvioida tätä niin kauhean tarkasti, että siis tässä oltiin keskitysleirillä, sitten siellä ammuskeltiin, tehtiin harjoituksia, eli siis hyvin tyypillinen tota noin, Hyvin tyypillinen natsi-eksploitaatio-elokuva. Ja siis niin kuin toi tota. Ää, siis jotenkin, jotenkin mulla on semmoinen muistikuva, että tämä oli ehkä aavistuksen vähän komediallisempi tämä, tämä tota, kuin nämä yleensä. Tämä ei ole ehkä ihan niin matala otsainen kuin yleensä, yleensä nämä elokuvat tuppa olemaan. Mutta siinähän sitä nyt on neljän eri hienoin kappaleen kyllä. Äänestäkää sieltä katsojat, äänestäkää paras kansi. Kyllä, tässä on mistä valita. Ja huomattavaa on, että kaikissa kansissa näkyy hakaristi, mutta ehkä tässä nykyisessä, vaikka tässä onkin paljaat rinnat on kannessa, niin silti toi hakaristilippu on vähän vedetty tuonne taustalla. Se, se ei näy kokonaan, kuten näissä vanhoissa, kaikissa näkyy hyvin selvästi toi hakaristilippu siellä, siellä tota noin, hulmuamassa, ja se ei ole edes oikein päin, se on vähän niin kuin vinossa, tiedätkö, et se voi olla mikä tahansa symboli tuolla, mutta siis tälläinhän se oikeasti kuuluu olla toi hakaristi lippu sitten siinä. Tota, varmasti tulee joku niin kuin ihme natsi, natsi kyllä tässä, mä puhun niin paljon hakaristissa, mutta niinku on, hei, hei, et sä voi, niinku jos ei se sitä niin kuin tee, tee, mä oon aikaisemminkin sanonut tänne argumentin, että niin kuin, jos jostain asiasta ei puhuta, niin se ei tee niin kuin, jotain asiaa tekemättömäksi. Eli siis typeriä ovat ne, jotka eivät historiansa tunne. He ovat aina tuomittu toistamaan samat virheet. Ja se olisi hyvä hyvä tässäkin, tässäkin tuota noin, tänäkin vuonna 2019 kerrata vähän, että mitä siellä oikein tapahtui toisessa maailmansodassa sitten, niin, tuota noin, niin tietää, tietää sitten, että ei välttämättä toisteta samaa, samaa, paskaa. Kyllä. Yeah, Naaras Natsit, hieno nimi, hieno elokuva, no ei nyt kauhean hieno, mutta hieno kansi, jos ei muuta. Ai et että yes, kyllä siinä oli. Kuulkaas, pistäkää kommentteja jälleen kerran tulemaan ja tykäkkää, kuulkaas. Tää on hauskaa, hauskaa kuvailla näitä videoita sillä kun, kun tuota, noin, siellä on katsojia. Semmosia ei muuta kuin ensi viikkoon, silloin on jälleen uusi mestaripottulaatikko tulossa, että se kannattaa katsoa, koska sieltä saattaa löytää mitä erikoisempia tuota noin, video, Videokasetteja. Jees.